Mold's gotten in here too? Alright. Mold's gotten in here too? Alright. Let's get through here, shall we? Thank you.
sekunnissa. Illalla tuuli heittää. Tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkökulmus. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkökulmus. Tänään kello 11. Kotkarankki 16 astetta. Viisa. Näkyvyys ei 20. Alueella 15, selkeää yli 20. Joo. Helsinki Katajaluoto 18, Etelä-Kantti 4, Utuva yli 20. Pokassään 17, Aakko 3, melkein selkeää. Yli 20. Uutta 18. Etelä 3. Melkein selkeää. Yli 20. Nyham 17. Kaakko 4. Selkeää. Yli 20. Kotka Sandö 20.
something up ahead. Do you see it?